Nonni. Juokse. Ei vitus. Eihän tästä ollut käännyt mitään. Nyt on nyt sieltä tulossa. Paki, ei Jokke, mitä sä teet? Ymmärrä, Ajaa. sinä... Ajo. Itäiselle suoraan 500 ja itäiselle... Ammutaan. Joo. Näin pelkää asettakaan edes. Yksi jäi. Kuski jäi. Mä oon tässä alhaalla. Tulee takas. Niin, kumpaa suuntaan? Yksi jäi. Vaita sen tarjoussa. Itse mut kiinälle. Jäi. Apua joo. Noniin, käytiin 500. 500, 600. Ei jumala. Me vittuu siis vittu vesihän Me vittuu siitä! Mä muistut, jos sä et tuu tänne nää! Jos mä olisin tämä, mä panisin mua. Mä tarvisin mua, mä kokkaisin aina mun luo. Niitä jos oli uhannut mua. Pidä vittu turpas kiinni! Hyvä. Jos jatkaa, niin oota. Mä poraan sen. Torvito vittua. Joo. Älä vittu jatka siitä. Mitä me voi ottaa rengaspalvelu tästä katoa samaa paikkaa korjauskänttiin? Mitä nyt tapahtuu? Mutta kai kun vitun outo. Jäi. Ja vittu turhaa ajamaan siihen. Nyt on helppo. Nyt Teppo ampuu. Noin. Mitä helvetti? Ei teistä oo mihinkään! Ei susta oo mihinkään! Haista vittu! Ai vittu kumit paskane kaikki. Tutko vittu korjaamaan tähän vesilaitokselle saatana vammanen. Tai siis... Älä potki tänne. Mitä sä otat? Ole hyvä, amputaanko molempiin polviin? Ampukaa. Tässä se oli äiti. Oo, hyvä. En mä asunut sitä polvea. Oo. Ai saatana. Kato. Mitä helvettiä? Alatko saa vanha rapajuoppo oppimaan? Oli vapaa. Elä ammu. Vittuako sä mua haukut, saatana rapajuoppo? Mitä helvettiä? Noin. Kiitos. Elää nyt en... Oi. Vitu, E-autoon päin mennään. Käänty oikealle. Mennään täällä. Ei, osuin päähän. Ei te välähtänyt kuski. Kuski, mutta ei tippunut. Veti fentit. Missä? Ei. Vitu. Kuski tippu. Mikä se vieläkin se korottaa? Ei älkää. Lähtee karkuun. Ammunka. Renkaa saa olottaa. Ampuu takaisin ehkä. Missä? Punaisen ohi tullaan. Veti fentit. Elikkä ampuko, ottakaa haltuun. Haltuun jo. Kädet ylös. Kuka tällä pyörällä veti? Juu, kuoli vittu, lähti tommosen. Ajo, jatko suoraan maskaroiset tiloin. Joo, jatkaa Roven täällä. Rovella kääntyy kohti torin pensistä. Nyt ampuu katoiltakin kyllä jengiä ihan varmasti. Veti vituis! Ampukaa se! Ampukaa se fentteihin. Ossikaa se siihen nyt. Kuoliko? Kyllä yläkaupunki populaa parkkille. Valkoinen Mersu lähtee kotiin-autoon poliisiman kohdalla. Otetaan Jussi sen. Joo, mä oon tulossa. Se on se vittu, ottakaa vaan houkku. Tai siis ampukaa ne. No niin, mulla ai vittu mä kuolin. Missä? Valkoinen Mersu vai? Kyllä on. Mä kuolen, ai vittu. Missä Fenteis? Ai vittu, oi saatana. Kuoli, yksi maskara kuoli. Toi vittu, eiks oo tämä? Noniin, Argento kiinni, nyt boksatkaa se. Boksatkaa se Argento. Vetäkää seinille se. Mä takas Martta silloin. Nyt seinille se vitu Argento.
Joo, pysäyttää. Mölli pysäyttää hetkeksi johonkin. Menee auto. Älkää päästäkö E-auto sisään. Ampuu, ampuu! Ampuu! Tais tippu kato! Ai se oli heti. Ampää veti toinen. Ai! Ja sit Kimmo hoitaa taas ees siihen paikkaan. Joo, niin. Mistä mennään? 2 poliisia nyt on kuollut, mitä voin sen takia. Se on sideharrasoa. Ampu! Onko se on sideharrasoa? Ai vittu. Mitä helvettiä mennä paikalle? Jäi, kuski jäi. Jäi. Nyt se paskas, varokaa! Se auto paskaksi. Vittu kutiltas, että mikä tuo on tuo saatana. Kuski välähti. Vihtori. Tulee tästä autokaupalta yläkaupunkiin päin yksi auto, valkoinen mokkuu. Joo, tässä sun kämpällä ei oo ketään, vähän tulossa hirveä määrä vissiin poliiseja. Oot sinä mun kämpäneessä? Ei oo nyt ketään vielä. Oot sinä siinä? Oletko sinä? Myös siihen. Ampuks poliisit? Ampuu vittuu! Ampukaa! Yksi poliisi jäi. Tappoit kuskin. No niin, siihen Tule. Kattoko se? Ette oo vittu, älä, mä vittu emme voi. No niin, nyt alkoi savuttaa toinen moottori. No niin, voi vittu. Kuinka vittu monta kertaa teille pitää sanoa? Ulos siitä. No tullaan uudelleen. Haista vittu. Ulos siitä autosta, Haista vittu, tässä on luodin kestävät ikkunat. Nyt tullaan. Ulos siitä autosta. Ihan sama onko siinä luodin kestävät ikkunat vai ei. Nyt sä pysäyt sillä. Blokatkaa nyt. Tää renkaat ei oo. Ulos siitä autosta. Tässä efektejä. Ei, mä voin ajaa 250 keskelle puuta eikä tuu efekti. Sillä on hyvää powerkametta. Ja kuule, minähän en pidä turpaa kiinni, kun mulle ei lähti turpaa. Antaako sille raapaa? Kyllä se ei ole. Annat mulle, niin mä annan sille vitusti pahemmin, pelti. Eikä! Tuu tänne saa. Aivan, Tuu tänne sanoo. vittu mä oon tässä vitun luuseri, etkä sä uskalla tää yhtään. Ei, kunnian loukkaus. No niin! Oh shit! Se hanskikseen.